Tässä on muutamia näitä Montessori-välineitä. Ihan samoja asioita, mitä lapset käyttää leikkikoulussa, niin harjoitellaan Montessori-koulutuksessa. Tässä on muun muassa karttapalapeli kulttuurin osa-alueelta, josta opiskelijat tekee kansion. Sitten täällä on matematiikan välineitä, josta opiskelijat tekee myöskin oman kansion kaikista matematiikan välineistä. Aistimateriaalia. Aistimateriaalia samoja, mitä lapset leikkikoulussa käyttää, niin samoja harjoitellaan koulutuksessa ja niistä tehdään sitten oma käsikirjansa. Äidinkielestä tehdään oma käsikirja. Tässä on muutamia äidinkielen materiaaleja, hiekkapaperikirjaimet ja metallikuviot. Ja käytännön elämän työt, josta itse asiassa kaikki alkaa. Pukeutumiskehikot, nappikehikko ja rosottikehikko.